syö mun kengät. Kyllä se on kiva juttu. Tää ja krapsit varmaan tässä pitää ottaa näille kaikki. Mä oon ehtinyt Loissullekin, että pitäisikö ottaa sellaiset vauvakorroksit, että vois palkata niille. On vähän taskussa isottu. No on se meidän muu. Kumpiko teistä on nyt pomo? Ne on roskiin varmaan. Niin, se on hyvä. Niin oli likaista. Laura olisi halunnut niitä varmaan, kun on likaista. On se pesty? Oletko susta hyvä rokin kaveri? Riepottelet rokin lihamikissa. Jaat sille kommentti. Itse on näköjään ottaa tällaisen. Ja jonkun. Sitten ottaa tällaisen. Mikä? Hyvä ratsuttaja sulla. Kyllä se kuule Holi, tää poika on nyt tehnyt sun paikkaa. Tää rakastaa paljon enemmän. Tää rakastaa paljon enemmän kuin Holi oli ikinä rakastunut äitiä. Niin. Ai Loit, sun pitää niinku sanoa Muhville, että mä oon pieni. Kyllä Muhvilla oli semmonen ilme, että jos me eilen meinaa tulla vielä, niin kannattaa nöyristyä. Kannattaa nöyristyä. Jos minä teillä kotia palasta. Kelles kaikille sä nöyrittelet? Ota siitä kiinni. Kamerahihnat on yleensäkin pentujen suosiossa. Mutta tämä oli vähän lähikuvaa. Niin. Vähän tulee tämmöistä lähikuvaa. Vielä tuomaan. No, Holi on Hoitte sellainen liian kuva. Luitko sitä Islam-blogia? En, mitä se on?